Jokke ja se hyppää täältä alas. Niin, hyppääpä. Oi! Menikö nilkat? Häh? Ei! No niin, eli mä hyppään seuraavaksi. Te näette kohta mun naaman, se on salaista. Sitten kun mä oon hyppännyt, te näette mun naaman. Mä hyppään huppu päässä, eli te ette näy mun maamaa siinä. Pidä. Anna. Eli tässä mä oon ja mä hyppään. Minne mä hyppään? Sanokaa! Tohon. Joo. Eli mä hyppään tohon. Menikö nilkat? Ei mennyt! Minä tiputan tän nyt. Et! Nyt näkyy naama. Jii! Eli nyt Joken vuoro hypätä. En mä tiedä mistä hyppäis. Tonne reunaan. Vauhdilla. Menikö nilkat? Ei! Nyt tulee paussi, anteeksi vaan. Eli taas jatketaan, mä oon tässä nyt. Siinä pidä. Eli mä hyppään tonne, eli vauhdilla. Tadaa! Pause, nyt tuli sori. Sori, Pau. tvkom.fi. Täällä menee. Toi ovikin. Tos, ota. Vai saattaa se toi? Koita, mä lait... No niin, eli kuva, eli tässä on me. Joel ja Joni. Ota kuva. Mutta mä hyppään nyt se saa. Ei, okei. Eli Joel Kumen koittaa satasia. Hei. Katsotaan. No niin, menee. Ai, Jokke. Ai, no nyt tuut kuvaa. Eli nyt paussille tämä kipeä ylös. Joni Kari. Haapa nousee.